Siinä on yhden verkollisen verran kallaa. Siinä on tuommoinen puoliksi syöty. Tuolla on ilmeisesti saukko. Tuolla lammella, eli tuolla päin. Se käy syömässä. Tuossa on itse asiassa yksi siikakin tuossa verkossa, mutta se on kans tuolla jo puoliksi syöty. Sitten siinä on ahventa ja haukia. Ja siinä on pikkukallaa, tuli katiskosta ja yritin virvelilläkin heittää, mutta ei kyllä tullut mitään. Toki kello on jo jonkun verran 9. Se on ehkä vähän myöhäinen tähän aikaan vuodesta virvelin kanssa, en tiedä. Tästä mie vain en osaa. Täällä on tuluva lähtenyt laskemaan ja kalla on pyydetty. Mä olen saanut kovasti haukea ja ahventa. Kalapulla taikina tehtiin tänään ja paistettiin ja hyvähän se oli, niin kuin aina ennenkin. Täällä olisi yksi homma vielä täällä. Tuolla jossakin on katiska. Tuossa. Mutta sitä ei näe, meni köysi poikki. En tiedä. Jos se vaikka jossakin vaiheessa tulisi ne köysille. Toivottavasti. Perkelekka on ihmiset pitävät tuota vanhoja köysiä noissa. Aloin nostamaan vain ylös ja räks! Poikki. Siinä sitten toukokuun loppuvuodella 2012. Kyllä kallaa tulee verkkojen selvityksen seuraavaksi.